Junnikkala Oy on 60-luvulla perustettu perheyritys, jolla on 3 sahayksikköä Oulaisessa, Kalajoella ja nyt Oulussa. 3 sahaa tuottaa sahatavaraa markkinoille ja jatkojalostus tuottaa tuotteita höyläämällä, pintakäsittelemällä rakennusteollisuuteen. Se, mitä meitä ehkä leimaa, niin on se 2000-luvulla ollut niin kuin voimakas niin kuin kasvu, jossa sitten tuli tämä Oulaisten saha meidän matkaan. Ja meidän asiakkaat on hyvin meidän metsän rakenteen näköisiä. Sitä sahatavaran rooli on kasvanut tässä niin kuin vuosien mittaan, että jos asiakkaat tarvii enempi niin korkean laadun sahatavaraa ja sitä tarvittaessa ollaan niin kuin täyttämässä. Mutta yhtä aikaa myös sitä rakentamista tai metsäteollisuuden niin selkärankaa niin tähän maantieteeseen, missä tämä kemiallinen metsäteollisuus kasvaa voimakkaasti. Vaihtoehtoja käytiin luonnollisesti kaikki markkinoilla olevat toimijat läpi ja kaikkiin laitoksiin olisi ollut muitakin toimittajavaihtoehtoja olemassa. Päätöksenteossa päädyttiin Jartekkiin, koska ei ollut muita laitetoimittajia, joilta voi ostaa kokonaisuuden, eli molemmat laitokset ja syy siihen, että silloin käyttöliittymät ja käytettävyysvaraosat, niin ne on sitten samoja, että se sieltä tikkuu teknisesti paljon huonoja asioita pois. Jartek on hyvä tämmöisessä niin kuin kokonaistoimituksessa, mekaanisessa suunnittelussa. Kyllä Jartekki mielletään niin kuin tämmöiseksi isojen toimitusten niin kuin tekijätaloksi. Kun tehdään kokonaan uusi, niin tarvitaan tietysti se kuiva ja märkä lajittelu ja kaikki ne primootukset, paketoinnit siihen niin kuin yhteyteen, niin haluttiin sitten lähteä etsimään toimittajaa, joka pystyy tämän kokonaisuuden toimittamaan. Tämä on niin kuin maailman modernein saha tai Suomen modernein saha. Ollaan ylpeitä siitä, että minkälainen moderni laitos tänne on saatu rakennettua. Ei varmaan niin kuin monta toimittajaa ole, joka tämmöiseen näin ison kokonaisen niin kykenee toimittaa.